Tänään tehdä rantapäällikkö täällä, eli vähän järjestellen tätä orkesteria. Kiva nähdä teitä näin paljon täällä. No, tiedättekö te, ketä minä olen? Minä olen Itämeren suuri hallitsija, neiti Sinilevä. Minä olen tullut tänne jäädäkseni ja aion ottaa haltuuni kaikki maailman vedet. Olen maailman vanhimpia eliöitä ja olen erittäin myrkyllinen. Särky, oksentelu, ripuli. Teistä ei ole mitään vastusta minulle. Minä olen Itämeren suuri hallitsija. Järjestyksessä niin, että kuvitellaan, että pohjoinen on tuolla ylhäällä. Ja nyt voitaisiin itse asiassa sen verran, täällä ei ollut veneilykokemusta kenelläkään juuri, niin voisin antaa tästä nämä viitat mukaan, niin voitte opetella sitten samalla. Eli vähän niin kuin lasi, niin myöskään muovia ei hajoa niin kokonaan. Toisin kuin lasi niin kuin säilyy kokonaisena, niin muovi hajoaa semmoisiin ihan pieniin osiin. Ja sit sitä kutsutaan mikronoskaksi. Ei se ole vaarallista, että peskää sitten kädet ennen kuin syötte mitään. Sanokaa sitten. Vaihto! Teidän kannattaa varmaan merkitä tänne, niin mitkä te olette laittaneet, että sitten laita vähän useampaa kertaa samaa. Ja ilmastonat on tärkeä tietää.
Mm-hmm.